Enkelin askarteleminen alkaa sillä, että litistetään yksi vessapaperirulla. Sitten tarvitaan 7 cm levystä palaa. Ja ei kun leikkaamaan. Enkelithän Raamatussa sellaisia sanansaattajia ja viestintuojia. Ihan kohta vietetään Marian päivää. Silloin enkeli tuo viestin Marialle siitä, että Jeesus lasta aloitetaan odottamaan. Ja vähän myöhemmin sen sama viesti tulee myös Joosefille. Ja jo sitä ennen Elisabet ja Sakarias on saaneet viestin Johannes Kastajan odottamisesta. Jouluna enkelit tuo viestin paimenille siitä, että Jeesus on syntynyt. Ja nyt ihan kohta pääsiäisenä enkelit tuo riippuen vähän evankeliumista viestin joko naisille tai opetuslapsille siitä, että Jeesus on noussut kuolleista. No niin, nyt meillä on 7 palaa. Otetaan niistä 3. Ja jos sulla on nitoja, niin mahdollisimman ylhäältä täältä pitäisi saada ensin 2 kiinni. Tämä voi olla haastavaa, jos nitoja ei oikein mahu, mutta tätä voi vähän venyttää. Oot tarkkana, että nämä pysyy tasassa nämä. Noin, mutta mahdollisimman ylös. Noin. Ja sitten tähän samaan kolmioon laitetaan 1 näin, samalla tavalla, mahdollisimman ylhäältä täältä kiinni. Ja taas mahdollisimman tasassa, mahdollisimman ylhäältä. Noin. Nyt meillä on enkelin hame tässä valmiina. Sitten tehdään siivet. Siihen tarvitaan toiset 3, jotka nidotaan tällä tavalla kiinni. Mahdollisimman keskeltä. Noin. Siivet voi vähän täältä aukoilla. Noin. Sitten me tarvitaan pää. Pää ei ole ihan näin iso meillä, niin leikkaa siitä sen muotoinen. Ehkä silleen, että nämä taitekohdat, jos siinä sun vessapaperirullassa on tämmöisiä taitekohtia, niin ne nyt ainakin pois. Sitten voit mitata, minkä kokoisen pään sä haluaisit. Onko vaikka tollanen hyvä? Noin. Ja sitten tämä kiinnitetään silleen, että pistät tänne, leikkaat puoliväliin asti. Noin. Ja vastapuolelle tätä samaa tänne toisen, niin sä saat niksautettua nää tästä yhteen. No. Näin. Ja nyt sulla on tässä sun pää. Meillä on siivet ja pää ja helma. Nämä voi vaikka ommella yhteen tai sitoa yhteen, mutta mä aion laittaa tähän väliin liimaa. Ja sen jälkeen tähän kannattaa laittaa toi pyykkipoika, jotta ne pysyis yhdessä siihen asti, kunnes se liima on kuivunut. Helpoiten saat, kun laitat tänne kummallekin puolelle. Noin. Ja noin. Ja helma. Ja sitten me annetaan sen kuivua. Tästä me tehdään itsellemme oma suojelusenkeli, tai tästä voi tehdä myös pääsiäisenkelin, koska kohta on pääsiäinen. Kun tänne laittaa langan, sen saa roikkumaan.
Tai sitten sen voi liimata vaikka postikorttiin tai tommoseen pahviin ja tehdä siitä kortin ja lähettää jollekin ystävälle. Ja näitähän voi tehdä vaikka kuinka paljon, kun tätä materiaalia meillä nyt kaikilla on. Sen voi myös maalata tai sitten ne voi liimata vaikka silkkipaperia alle. Niin siitä saa aika hauskan